Olet ollut poikien harrastuksissa mukana ihan kiekkokoulutasolta asti. Minkälaista se oli ihan aluksi hypätä sieltä huippukiekosta ruohonjuuritasolta? No, siinä oli omat juttunsa ja ne piti käydä tietyllä tapaa selväksi ennen kuin se hyppy tapahtui. Ja yksi niin kuin isoin tässä on tämä isäpoika. Valmennussuhde, se ei välttämättä aina ole se kaikkein helpoin. Mutta aika nopeasti mä siitä yli niin kun pääsin, mietin, että kyllä se kannattaa mun mukaan sinne lähteä, kun taas oman luonteen tunnen, niin musta ei varmasti olisi siellä katsomossa seisomaan ja tavallaan koin, että sen sijaan, että kuitenkin vuosien varrella kertoo aika paljon tietoa, että miksi mä en sitä sitten jakaisi omien ja muiden poikien iloksi. Jääkiekkojoukkueessa on monesti junioripuolella isät mukana heilumassa. Mikä on ollut sun resepti siihen, että tämä isä-poika-kompo onnistuu jäällä? Tietyllä tapaa kai mulla jonkinmoinen perspektiivi asiaan on, että nyt tässä on kuitenkin vanhemman pojan kanssa melkein 10 vuotta touhuttu, niin kyllä mä nyt sanoisin, että aika hyvin mä oon onnistunut siinä, että kun tullaan hallille, niin silloin mä oon valmentaja. Ja sit kun pannaan hallin ovi kiinni, hypätään autoon, niin jos poika ei kysele, niin sitten mä oon isä. Melko hyvin onnistunut, joskin täytyy myöntää, että kuitenkin on sen verran vaativa valmentaja, niin kyllä se jollain tapaa ehkä valitettavasti nyt kun miettii asioita taaksepäin, niin Ne jotenkin niille omille pojille on vaan helpompi ehkä purkaa sitä ajoittaista kiukkua, pahaa mieltä. Että kyllä ne valitettavasti ehkä on vähän saaneet enempi kuin mitä ovat ansainneet, mutta pelaavat vielä. Olet ollut huolissasi suomalaisten nuorten luistelutaidosta. Minkälaisia havaintoja olet tehnyt sieltä jäänpinnalta käsin? Kyllähän niin kuin moni asia on muuttunut siitä, että mä oon kuitenkin itse 70-luvulla syntynyt ja en mä tiedä kultaako aika muistot, mutta jotenkin tuntuu, että moni asia esimerkiksi talvien suhteen Etelä-Suomessa on muuttunut. Ja siltä kantilta tämä mun tämmöinen huoli, se ei ole pelkästään luistelu, vaan se on ylipäätään mun mielestä lasten yleiseen liikkumiseen ja kaikkeen tähän. Ja mä oon niin kuin huolissaan siitä, koska luistelu on hieno elementti siinä, missä juokseminen tai hiihtäminen ja tämän päivän mahdollisuudet harrastaa sitä tuntuu olevan aika vaikeat. Et ainakin nyt etelän talvet tuntuu olevan aika lyhyitä, jolloin tavallaan tämän luistelutaidon oppiminen olisi mahdollista ja siltä kantilta mä oon huolissaan, että sitten sulla pitäisi olla kenttä vieressä, että se olisi lapsille helppoa, niin jollain tapaa toivoisi, että onhan täällä tekojäitä, mutta olisi saataisiin jollain tapaa vielä pidennettyä sitä jäämahdollisuutta ja jäähalleissa on rajatut mahdollisuudet, se voisi olla joku isompi jääkompleksi, mihin pääsisi luistelemaan pidempään aikaa. Et mä pahoin pelkään, että luistelu niin kun ennen pitkää tulee näivettymään. Et jos se mun lapsuudessa oli itsestäänselvyys, että ei mua esimerkiksi kukaan ikinä ole opettanut luistelemaan. Et se on tullut täysin luonnostaan siellä ulkokentillä, missä on tullut harjoiteltu. Ja tänä päivänä joudutaan niin kun junnun valmennuksessa opettaa sellaisia asioita, mitä silloin minun lapsuudessani reilu 30 vuotta sitten, niin ei todellakaan tarvinnut tehdä. Jääkiekko on kallis harrastus ja nyt ollaan Vuosaaressa Itä-Helsingissä. Minkälaisia toimenpiteitä olet tehnyt, että mahdollisimman monella teidänkin pojista olisi mahdollista harrastaa tätä lajia? No kyllähän tämä on yksi iso huolenaihe nyt ja varmasti jatkossakin, jos ei siihen ruveta kiinnittää huomiota jääkiekon osalta.
Keinoja kulujen hillitsemiseen on monia. Jos nyt ihan tästä meidän viikkareiden toiminnasta, niin me ollaan menty hyvin pitkään isolla ryhmällä. Tarkoittaa sitä, että sitä harjoittelua joutuu vähän miettimään sumpimaan, miten tehdään, mutta jää aika kun on siinä ja siellä on enempi maksajia, niin siinä on yksi simppeli keino jo sitä vastaan. Eli ryhmäkoon voisi olla yksi on, mitä kannattaa miettiä. Sitten mitä se harjoittelu pitää sisällään, välttämättä aina ei tarvitse mennä semmoiseen muotoon, mikä maksaa. Eli tuolla on metsät ja luontopolut sitä varten, että siellä pystyy harjoittelemaan vaikka kuinka paljon. Ja sitten on tietty yksi tämä, että kuinka paljon. Eli jos mietittiin viikkotasolla, että sieltä nipistää vaikka jääkiekossa puoli tuntia tunnin, niin siinä tulee jo kauden aikana aika pitkä penni säästöön. Nämä on tiettyjä asioita, mitä jokainen joutuu funtsimaan ja miettimään, mutta kyllä ehdottomasti jääkiekko on vaarassa kallistua niin paljon, että silloin sieltä rupeaa putoamaan jo mahdollisia lahjakkuuksia ja hyviä pelaajia pois sen takia, kun ne pelkää, että tämä on niin kallista, että tähän ei paukut riitä. Eli ehdottomasti kuluihin pitää kiinnittää huomioon. Jääkiekossa on puhuttu koko 2000-luku erilaisista pelikirjoista ja se puheaihe on tuntunut leviävän myös junioriurheiluun. Miten kokenut kiekkomies katsoo tätä pelikirjakeskustelua juniorijääkiekossa? Niin, se on ehkä mulle vähän vieras käsite, että mä en hirveästi pelikirjoista välitä. Eli kyllä mä niin kuin lähtisin siitä, että tämmöiset taktiset, mitkä tietyllä tapaa sitä pelikirjasta sitten näitä asioita rupeaa tulemaan, että miten tätä peliä pitäisi pelata, niin mä näkisin mieluummin näin, että rakennetaan pyramidi ja sinne peruskiveen tulee nämä lajitaidot, henkilökohtainen osaaminen, luistelu, laukaus, syöttäminen, jakon käsittely. Ja kun ne on tarpeeksi hyvällä tasolla, niin sitten siihen pystyy rakentamaan vaikka millaisen pelikirjan sen päälle. Mutta jos se pyramidi halutaan rakentaa toisinpäin, että ruvetaan tekemään maailman parhaat taktiikat jo siinä vaiheessa, kun lajitaidot ei ole riittävät, niin ennen pitkään se torni kaatuu. Kyllä mä sanon, että juniorivalmennuksessa niin se, että sä tulet toimeen lasten kanssa ja pystyt tietyllä tapaa laskeutumaan sinne heidän ajatusten tasolle, niin sillä sä olet jo todella vahvoilla, että sä pääset niiden niin kuin ajatusmaailmaan mukaan. Joskin, kyllähän siinä tietynlainen auktoriteetti on sit hyvä myös olla, mutta tulet toimeen lasten kanssa, opit tuntemaan ne, niin sitten kaikki se tietotaito, mikä sulla on, niin sitä on hirveän paljon helpompi jakaa. Et kun sä tunnet, millaisia pelureita sulla ryhmässä on, niin silloin sen tiedon siirtäminen on paljon helpompaa. Lidin perheessä jääkiekko on yhteinen juttu. Isä, pappa, Arvi pelasi Saipassa jo 50-luvulla ja sulla itselläsi on hieno kiekkoura takana ja nyt pojat tulee vahvasti perässä. Mitä se sulle henkilökohtaisesti merkitsee? No kyllä mä, niin kun, jos mä itse mietin, mitä jääkiekko on mulle antanut, niin on se hirveä sosiaalinen pankki, mikä sieltä on kertynyt. Ja kyllähän jääkiekko on urheilullinen elämäntapa. Niin nämä on mun mielestä tärkeitä hommia ja toivon, että myös omat pojat tulevaisuudessa kokis, oli se sitten taso tai laji mikä tahansa, niin tietyt asiat tärkeiksi ja tavallaan liikunnasta nauttiminen, siitä voi nauttia niin monella tapaa, että toivottavasti siitä tulisi heille semmoinen elämäntapa. Mulle ainakin on, että vaikka mä lopetin ammattipelaamisen 2010, niin olen edelleen aktiivisesti mukana vitosnivarissa, potkin jalkapalloa ja piirisarjaa, pelaan jääpalloa ja juoksen yhden maratonin vuoteen, niin jollain muotoa kai siellä jonkinmoinen pikkupojan liekki palaa sisällä vielä urheilu. Ja tämä olisi ehkä semmoinen, mitä toivoisi myös omilta ja tietenkin muiltakin harrastajilta, että siitä tulisi hyvä, mukava elämäntapa liikunnasta, oli se muoto mikä tahansa.